Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni Buck ja tervetuloa katsomaan Roni Buck Showta. Mä seison taas, koska mun mielestä on paljon siistimpi seistä. Cool story, bro! Now that's a really cool story, bro! Jotenkin on paljon enemmän energiaa, toisaalta mä en osaa jonkun takia puhua seisten. Istuen on helpompi puhua, mä huomasin. En tiedä, missä se johtuu. Ehkä mä oon tottunut puhumaan vaan istuen. Mutta tänään puhutaan vähän kesä- ja talviajan muutoksesta ja kuinka se pitäisi poistaa. Puhutaan maailman etsityimmästä hakkerista. Ja vielä viimeiseksi puhutaan sotasankari Simo Häyhään perustuvasta mahdollisesta elokuvasta. Joten mielenkiintoisia asioita on luvassa, mutta ennen kuin menee itse asiaan, niin kattokaa. No okei, okay, te ette näe. Ulkona paistaa aurinko! What? Nyt kun mä oon tälleen julkisesti parisuhteessa, niin mä voin kertoakin, että eilen mä ja mun tytsyystävä otettiin aurinkoa joku tunti. No okei, kyllä läpi. Ulkona oli +2. Mut silti, aurinko paistaa ulkona ja se tuo mulle onnellisuutta. Ehkä mä en muutakaan pois vielä Suomesta. Katsotaan sitä sitten syksyllä taas uudestaan. Kyllä keväälläkin pystyy ottaa aurinkoa, se on vaan asennekysymys. Ja okei, nyt kun mä pääsin tälle tarinafiilikselle, niin kerrotaan nyt sit vielä, että mä olin viime perjantaina salsatunnilla mun tyttöystävän kanssa ensimmäistä kertaa. Joo, se on se tanssi, missä niinku... Tovera mä opin. Ja se olikin yllättävän vaikeeta. Oh my god, se oli niin vaikeeta. Mä ajattelin, että se on vaan sellas niinku vanhoja tansseja, että vähän silleen keikutaan ja heilutaan, mut ei. Hirveä vauhti koko ajan. Sit mun piti vielä tanssia jotenkin ihmisten kanssa, jotka oli tanssinut yli vuoden jo sitä salsaa. Ja mä en osannut yhtään. Ja mä en edes tiennyt, että miehen pitää viedä. Okei, ehkä olisi pitänyt tietää. Mut joka tapauksessa koita siinä nyt sit kertoa, että no niin, nyt vedetään spinni ja sit mä vedän spinni. En mä edes tiedä, mitä mun piti tehdä. Mut siis suosittelen kaikille tosi hauskaa hyötyliikuntaa. Eiköhän mennä ensimmäisen uutisen pariin. Tämmönen kansanaloite kun kellojen kesäaikaan muuttamisen lopettaminen on saanut yli 66 000 allekirjoitusta nytten. Tää kansanaloite perustettiin 10.10.2016. Okei, siitä on vähän enemmän aikaa, mutta nytten kun siirryttiin kesäaikaan, se on saanut hullusti allekirjoituksia. Ja mun mielestä 50 tonnia on raja, että se menee sitten käsittelyyn eduskunnassa. Joten ilmeisesti tää menee käsittelyyn. Ja mä veikkaan, että tää on vähän semmonen aihe, että kaikilla löytyy oma mielipide. Jotenkin mielestä se on ihan hyvä, että se kello vaihtuu. Koska kun tulee talvi, niin sitten, että siirrytään tunti taaksepäin. Meinaan sitä, että on enemmän sitä päiväsaikaa sitten tarjolla ihmiselle. Kai. Ja muutenkin sit saa nukkua yhden tunnin pidempään. Masentaa jo se pimeys, niin sit on silleen, että yes! Kun taas sitten tää kesäaikaan siirtyminen. Mä olin ite vähän viihteellä tossa lauantaina ja mä heräsin ja mä katsoin, että hetkonen, kello on jo 12. Nukuin mä oikeesti noin pitkään. Mut sit kun kello iski 3 ja mun video tuli YouTubeen, koska YouTube ei siirrä sitä aikaa eteenpäin, niin mä älysin, että oho. Joo, näin me ollaan siirrytty kesäaikaa. Hyvä, että mäkin on perillä. Mut kuinka moni oikeasti muistaa sen, että milloin se aika siirtyy? En mä ainakaan koskaan muista. Mulle se aina tulee yllätyksenä ja sit mä oon silleen, että... Häh? Acting. No ainakin mä nykyään muistan, että kumpaan suuntaan se siirtyy, koska se aina siirtyy kesään päin. Eli siis nyt se siirtyy eteenpäin yhden tunnin ja syksyllä sitten se siirtyy yhden tunnin taaksepäin. Nyt kun mä oon vihdoin oppinut, että miten se toimii, niin älkää please lopettako sitä. En mä oikein tiedä, mitä mä itse oon mieltä. Mun mielestä se on sinänsä ihan järkevä juttu, että se siirtyy talvella taaksepäin yhden tunnin. Että me saadaan edes vähän sitä aurinkovaloa jossain vaiheessa päivää. En mä edes tiedä, toimiiko se niin. Mun mielestä se on se idea siinä. Mutta en mä oikeastaan sen enempää osaa sanoa, että mitä mä oon mieltä. Kertokaa ihmeessä kommenteista, mitä te ootte mieltä. Toisena uutisena meillä on maailman etsityin internetrikollinen. Hakkeri. Nimeltä, katsotaan sitten tää menee nyt oikein. Evgeni Mihalovich Bukharev. Joo, se lukee tos. Today, federal prosecutors charged a Russian man with running two hacking schemes that stole more than $100 million from victims in the United States. He's known by the alias Lucky 12345. His real name is Yevgeny Bogachev. Tää kaveri päätyi uutisiin, koska tää on niin mielenkiintoinen henkilö. Ja kun mä näin, että tästä puhuttiin uutisissa, niin mä päätin, että tekin varmaan haluatte kuulla tän, koska tää on aika mielenkiintoista. Tää kaveri kehitti viruksen, tai no jonkun, mä osaan näitä termejä. Sanotaan vaikka viruksen. Nimeltä Game Over Zeus vuonna 2011. Ja pahimmillaan sillä oli yli 500 000 tietokonetta sen hallussa. Tää virus poimi ihmisten rahallisia tietoja. Eli käytännössä kirjautui pankkitilille, siirsi kaikki rahat tälle tyypille ja sen tiimille. Sillä oli 12 avustajaa ja tää tyyppi johti. Ja se virus vähintään kävi yli miljoonassa tietokoneessa ympäri maailmaa. Mutta se ei joutunut tästä mihinkään ongelmiin, joka varmaan voi yllättää teidät. Hetkonen, eikö toi ole laitonta? No, ei Venäjällä. Se on Venäjältä kotoisin, se asuu Venäjällä ja se on Jenkeissä etsintäkuulutettu. Mutta Venäjällä ja Jenkeillä ei ole tietenkään minkäännäköistä sopimusta tähän liittyen, että jos on etsintäkuulutettu Jenkeissä, niin sitten Venäjän pitäisi siirtää ihminen Venäjältä Jenkkeihin oikeudenkäyntiin. Niin Venäjän mukaan tämä tyyppi ei ole tehnyt mitään väärin. Ja sen takia monet uskoo, että tämä tyyppi työskentelee Venäjän tiedustelupalvelun kanssa, joka on suhteellisen varma tieto jopa. Tää se virus Game Over Zeus. Mitä tuokin pitää sanoa, en mä tiedä.
Alkoi myöhemmin miettiä myös näiden rahallisten tietojen lisäksi termejä kuten Top Secret ja Department of Defense, eli tämmöisiä geopoliittisia termejä. Eli käytännössä yritti löytää joku ihmisen tietokone, joka työskenteli jossain poliittisessa roolissa tai FBI:ssa tai ihan missä tahansa johtavassa roolissa. Ja sitten, mitä luultavammin, siirtää sen tiedon Venäjän tiedostelupalveluun. Jos joku antaa mitään tietoja, joka johtaisi tämän tyypin kiinni nappaamiseen, sille on tarjolla yli $3 miljoonaa. Miettikääpä sitä. Tämä tyyppi siis asuu Etelä-Venäjällä, eli siellä sitä ei voi vaan hakea, mutta välillä se matkailee ympäri Eurooppaa. Sillä on kuitenkin omistusautoja ympäri Eurooppaa, joka meinaa sitä, että sen ei tarvitse vuokraa autoja, josta se voisi jäädä kiinni sitten, että ai se on tuolla, nyt mennään sinne ja napataan se kiinni. Eli tämä on käytännössä tämmönen James Bond pahis. Sitä yritetään napata, mutta se asuu Venäjällä ja Venäjä sanoo, että eihän se mitään ole väärin tehnyt ainakaan meidän mielestä. Ja sen takia se saa olla vapaana. Mutta vuonna 2014 tämä se virus tuhottiin. Ja nykyään mitä luultavammin se on tosiaan työskentelemässä siellä Venäjän tiedustelupalvelussa. Hakkerit on muutenkin tosi mielenkiintoinen aihealue, kun monet yritykset reagoivat siihen hyvin erilaisilla tavoilla. Kuten vaikka Facebook, jossa hakkeroit Facebookin, Facebook antaa sulle rahaa ja palkkaa sut jopa. Kun taas jotkut firmat, jossa hakkeroit niiden sivut, niin ne haastaa sut oikeuteen tai tekee mitä tahansa, et pilaa sun elämän. Koska se, että joku hakkeri pääsee läpi vaikka jostain tiedoista, se tarkoittaa sitä, että se tietää enemmän kuin joku virustorjuntapalvelu esimerkiksi. Niin totta kai, vaikka F-Secure on sitten kiinnostunut palkkaamaan sen tyypin kertomaan, että hei, mitä sä teit ton? Ja voit sä keksiä meille ratkaisun, miten sä et voi tehdä tota enää. Mutta tällä ei ole mikään tarkoitus innostaa teitä alkaa hakkeroimaan. Nimittäin siitä voi joutua erittäin pahoihin ongelmiin, etenkin nykyään, kun lainsäädäntö on kehittynyt ja useimmat hakkerit on jäänyt kiinni. Eli joo, te olette jo varmaan kirjoittamassa tuohon YouTube-hakuun, että kuinka hakkeroida? Laita se välilehti kiinni joukosta ja katso tää video vaikka loppuun. Nimittäin viimeiseksi me puhutaan Simo Häyhästä. Simo Häyhä oli tämmönen suomalainen sotasankari, sanoin oli sen takia, koska se on kuollut. Simo Häyhä on tunnettu jopa ympäri maailmaa, koska se tunnetaan kaikista tappavimpana tarkka-ampujana. The Finnish elite marksman, Simo Häyhä. One man typified the extreme warrior spirit of the Finns. Simo Häyhä. Ja totta kai sniperit on kaikista coolimpia, kaikki jotka menee armeijaan silleen, että okei, mä haluan sniperiksi. Sniperit on cooli ja tää tyyppi oli ja on super cool. Ja sen takia siitä mahdollisesti tehdään leffa. Lyhyesti kuka Simo Häyhä on, sillä oli talvisodassa yli 200 vahvistettua tappoa ja joidenkin vahvistamattomien lukujen mukaan sillä oli 542 neuvostoliittolaisen sotilaan tappoa. Simo Häyhän omasta kuitenkin loppu 6.3.1940, kun joku venäläinen räjähdeammus räjähti sen lähellä ja sen leuka käytännössä pirstaloitu. Hän oli 7 päivää sen jälkeen tajuton. Moni luuli, että se oli kuollut jo. Hänestä kirjoitettiin paljon sankarimyyttejä, että kuinka hän tappoi neuvostoliittolaisia siellä taistelutantereella. Taistelutantere. Onko se sana? Taitaa olla. Moni luuli, että se oli kuollut, mutta 7 päivän jälkeen, kun hän oli ollut tajuton, hän heräsi takas eloon. Ja eli 92-vuotiaaksi saakka, kunnes Haminan sotaveteraani hoitokodissa hän kuoli 92-vuotiaana. Moskau. Wow. Aikamoinen tarina. Simo Häyhästä on myös kirjoitettu kirja, jonka itse asiassa on kirjoittanut mun entinen yhteiskuntaopin opettaja, Petri Sarjanen. Enpä ottanut päätyväni siihen tietoon. Ja nyt tosiaan olisi tulossa leffa nimeltä The White Death, eli valkoinen surma. Millä useat on kuvaillut Simo Häyhää? Ja Simo Häyhästä on syntynyt legenda, etenkin internetin avulla. Koska sen elämä on ihan sairaansiisti tarina, se oli vielä niin erilainen sotilas, mitä kaikki kuvittelis. Simo Häyhä oli vaan 160 senttiä pitkä. Se ei käyttänyt sen kiväärissä kiikaritähtäintä, maista normaalia tähtäintä. Esimerkiksi sen takia, että se kiikarin linssi huurtu. Se myös heijastui, joka mahdollisesti johti siihen, että vihollinen näki sut kaukaa. Hänen mukaan hän myös söi lunta, joka johti siihen, ettei sen hengitys höyrynny, ettei vihollinen nähnyt sitä. Ihmiset rakastaa tota tarinaa ympäri maailmaa, ja nyt siitä olisi tulos leffa. Mutta moni kuitenkin miettii, että jos se leffa tuotetaan Jenkeissä, tai Briteissä, tai ihan mistä tahansa muualla kuin Suomessa, ensinnäkin puhuks ne sotilaat suomea, kuka näyttelee Simo Häyhää, onko se joku suomalainen, onko se joku Tom Cruise yhtäkkiä, se on lyhyt ainakin, joka vetää siellä ja puhuu Amerikan englantia, se vähän ehkä tuntuisi oudolta. Ja tähän väliin kukaan ei ole siis missään vaiheessa sanonut, että Tom Cruise olisi sen näyttelijä, mä vaan keksin sen päästä. Tuleeko sitten semmonen leffa, minkälaiseksi suomalaiset haluaisi sen tulevan, jos sen käsikirjoittaa, jos sen ohjaa, jos sen tekee jotkut muut kuin suomalaiset? Tästä ollaan puhuttu, mun mielestä on vaan siistiä, että tommonen leffa tulisi. Olisi se sitten kenen tahansa tekemä, mä ainakin meen kattoo. Lähinnä koska mä tykkään sota-elokuvista, mä tykkään snaippereista ja mä tykkään Suomen historiasta. Jos nää 300 yhteen, niin avot. Mutta tämä video oli tässä näin, ei ollut mitenkään hirveän hauska, mä vaan löysin tosi mielenkiintoista puhuttavaa. Ja mä toivon, että nämä aiheet oli myös teidän mielestä kiinnostavia. Mutta mun nimi on Roni Buck, painakaa ihmeestä tykkäystä, jos haluatte lisää uutisvideoita. Me nähdään jo huomenna, se on moro.